Tättärää! Nyt ollaan ekaa kertaa Oksaharjun osavuosikatsauksen etkoilla. Meillä on tässä tämmönen hieno uusi setappi, niin kuin näkyy. Otetaan tosta Jukka, siirretään tohon kaveri viereen, niin Jukka, meillä on tässä ensimmäiset etkot käynnissä ja me viime jaksossa kysyttiin, että pitäisikö vetää niin kuin etkot ja jatkot, että saadaan vähän niin kuin tuplakontenttia, niin nyt sitten saatte koko rahaa edestä Jukka Oksaharjun. Mikä fiilis itsellä on? Pikku jännitys totta kai, kun uuden edessä ollaan, mutta en mä sano, että tämä on vielä koko raha edestä, että jatkojen jatkot on sitten se, mihin seuraavaksi mennään. Mutta jos lähdetään suoraan asiaan, eli Q4 tuloskauteen, niin siellähän oikeastaan nyt sitten pörssikurssit, niin nehän on rallatellut sieltä vähän syssymältä, niin oikeastaan ylöspäin aika lailla, varsinkin Jenkeissä. Ja itse asiassa Saksassa, siellähän taisi olla myös aika kovaa nousua ollut nyt viimeiset kuukaudet. No se on täsmälleen näin, Tuomas, että jos katsotaan peruutuspeiliin, joka on aina kirkkaampi kuin tuulilasi, niin näyttää siltä, että tässä nykyisessä talousrytinässä niin on hyvin mahdollista, ei vielä täysin varmaa, mutta hyvin mahdollista, että pörssikuoppa jäisi Helsingissä ja Euroopassa tuonne syyskuun viimeiselle viikolle, että sieltä on tultu tosiaan Saksassa yli 20% ylöspäin, Helsingissä ja monessa pohjoismaisessa markkinassa noin 15% ylöspäin. Jenkeissä pohja varsinkin sitten teknologiafirmoissa niin meni lokakuun puolivälin tienoille näillä näkymin, sieltä on tultu vähän vaatimattomammin ylöspäin, mutta tässä oikeastaan paljastuu se, että osakemarkkinoilla pyritään aina katsomaan se 6-12 kuukautta eteenpäin, mitä taloudessa ja markkinoilla tapahtuu. Et jos mennään nyt tuohon viime syyskuuhun ja siihen yleiseen uutisointiin, niin Euribor-korot nousi nopeasti, valtionlainakorot nousi nopeasti, inflaatiolukemien pelättiin edelleen nousevan entisestään, vaikka ne olivat jo noin 40 vuoden huipussaan. Ja ehkä ennen kaikkea pelättiin tulevaa talvea Euroopassa, että tuleeko sähkökatkoksia ja paljonko kilowattitunti maksaa sitten sähköenergiaa, eli kaikki ne vaaran merkit ja pelon merkit, myös tämän geopoliittisen niin kuin kriisin, Venäjän hyökkäyssodan laajenemisen uhka, kaikki olivat läsnä, ja totta kai markkina välillä ennakoi väärin, välillä se ennakoi myös oikein, ja tällä kertaa niin näyttää siltä, jos katsotaan vaikka tämä Euroopan energiamarkkina, niin eihän tämä sähkön hinta halpaa ole, mutta niihin pahimpiin pelkoihin nähden, niin hyvin leuto talvi, nyt jo viime viikkoina pudonneet sähköhinnat, niin näyttää siltä, että tässä talous on väistämässä pahimman ja oikeastaan kun katsotaan sitten myös inflaation lukuja, mitä taloudesta on saatu, Yhdysvalloissa näyttää siltä, että se inflaatiopiikki olisi jäänyt jo viime vuoden kesäkuuhun kuukausitasolla, että sieltä on tultu jo oikeastaan puolen vuoden ajan melko säännöllisesti alaspäin euroalueella tuonne lokakuulle ja sieltäkin on jo parin kuukauden ajan tultu alaspäin. Suomi sitten viimeisenä niin näyttää vakiinnuttava inflaatiota ja sitten kääntävän laskuun päin, mutta markkina katsoo ikään kuin sitä, että keskuspankkien tämä äärimmäisen nopeasti kiristynyt rahapolitiikka eli korkojen nousu inflaation taklaamiseksi, niin se voisi tulla tämän vuoden juhannukseen mennessä tiettyyn päätepisteeseensä. Mitään paluuta nolla- tai miinuskorkojen maailmaan tässä markkina ei odota, mutta sekin uutinen, että koron noususykli päättyisi, kun ne ovat niin nopeasti nousseet, niin se olisi markkinoiden toiveissa ja tietyllä lailla niistä hinnoitellaan paraikaa sisään. Eli taloudessa menee ainakin toistaiseksi ihan okosti ja yrityksellä ilmeisesti myös sitäkin myöten ihan ok, mutta sitten taas kotitalouksilla, niin siellä kun nämä inflaatiokulut ja nousevat korkokulut ja muut, niin ne on pistänyt aika moniakin kotitalouksia tiukille, niin miten tämä nyt sitten näkyy tavallaan taloudessa vai näkyykö ollenkaan? No joo, tämä on tavallaan paradoksaalinen tilanne, että niin kuin asiaan kärjistää, meillä on kaksi todellisuutta, että osakemarkkina on yhdessä rinnakkaistodellisuudessa, missä katsotaan Q3, palataan siihen edelliseen Osarin videoon, niin saatoimme silloin todeta, että Helsingin pörssin suuryhtiöt keskimäärin mediaanilukuna kasvattivat liikevaihtoa noin 15% vertailukaudesta, ja tuloskasvu oli keskimäärin vielä hieman rivakampaa, eli 16%, eli selvästi inflaatiovauhdin ylittävää tasoa ja myös niin kuin volyymikasvua osoittavaa kasvua, kun samaan aikaan sitten kotitaloudelle kaikista merkityksellisimmät kustannuserät, eli esimerkkinä asuntolainan korot, esimerkkinä sähkön hinta, ruoan hinta ja niin edelleen, niin olivat niin kuin vuosikymmenten huipuissaan, ja todennäköisesti kotitalouksilla on ollut viimeisen puolen vuoden aikana ahtain taloudellinen tilanne koko 2000-luvulla, mutta ainakin viimeiseen 15 vuoteen niin kuin verrattuna finanssikriisiin.
samaan aikaan, miten pörssiyhtiöt ovat keskimäärin jälleen yksinkertaistaen tulleet tähän turbulenssiin, niin meillähän oli pandemian vuosia 2020 ja 2021. Puhuttiin tuoteosien komponenttien saatavuusongelmista, puhuttiin eri raaka-aineiden saatavuudesta, toimitusketjujen rikkonaisuudesta, toimitusaikojen venymisestä 1,5 vuoden, 2 vuoden päähän, jos vaikka sähköauton tilaa niin kuin valmistajasta riippumatta, niin tietyllä lailla yhtiöillä on tähän hiljenevään kysyntään olemassa jo tilauskantaa vuosi puolitoista eteenpäin. Ja sitten myös asian toinen puoli on se, että kun pandemia-aikana ei voitu toimittaa monellakaan alalla ja yrityksellä sitä määrää lopputuotteita, mitä kuluttajat olisivat ostaneet, niin ei heillä varastojakaan ole olleet niin kuin kaikilla firmoilla tähän turbulenssiin tullessa, kun yleensä taantumassa firmat lähtevät purkamaan varastotasoja, jotta heillä ei happane omaa valmista tuotantoa omiin varastoihin. Mutta nyt yhtiöt pystyvät pahtamaan, ei jokainen yhtiö, mutta moni yhtiö pystyy pahtamaan tuotantoaan täysillä, ja vaikka kysyntä hieman hiipuu, niin se ei näy heti irtisanomisina ja tuotannon vähenemisenä ja heikompana kannattavuutena, vaan pikemminkin toimitusaikojen lyhenemisenä. Totta kai jossain vaiheessa, jos kysyntä pysyy nollatasolla tai negatiivisella kasvuudella, niin päädytään siihen tavanomaisempaan taantumatilanteeseen, missä yhtiöiden tuotanto ja kannattavuus putoavat, mutta se vaatisi ehkä vielä pidemmän ja syvemmän nollakasvun tai miinusjakson ajan, ja oikeastaan markkinoilla niin ei pelkästään nyt ennakoida sitten sitä, että energiakriisin, ainakin tämä ensimmäinen talvisokki jää vaisuksi, ja se, että keskuspankki saavuttaisi niin kuin koronnostosyklinsä huipun juhannuksen tienoilla, vaan sitten myös sitä, että Kiinan koronapolitiikka on tässä kvartaalin aikana ja oikeastaan alkaneen vuoden ensi viikkoina aika merkittävästi muuttunut, ja se, että jos Kiinan talous, jonka kasvu on kyllä hyytynyt ja hidastunut merkittävästi siitä, mitä se on tottunut olemaan, niin tietyllä lailla tässä näyttää myös siltä, että tässä ei välttämättä negatiiviseen PKT-kasvuun sittenkään edes Euroopassa päädytä, vaan se, että 0,x% saattaisi olla jopa plussalla tämän laskusuhdanteen BKT-kehitys, eli tietyllä lailla pörssiyhtiöt ja yleinen talous niin voivat yllättävänkin hyvin. Totta kai yksittäisiä toimialoja ja varsinkin kuluttajatuoteyhtiöitä, jotka ovat kotitalouksien budjetista ja ostovoimasta riippuvaisia, niitä on rankaistu kovasti, samoin kuin kasvuyhtiöiden osakkeiden arvostuskertoimia tämän koronnousun takia. Mutta se, että kyllä se kriisi näyttää siltä, niin kuin moni muukin kriisi, pankkikriiseistä yleensä lähtien, että kotitalous on se, joka tietyllä lailla sen suurimman kivun ja kärsimyksen kohtaa, eli kaikki keskeiset kotitalouden kustannuserät, niin ne laukkaavat ylöspäin, mutta sitten taas laadukkaasti johdetut yhtiöt, niin niillä se suhteellinen kannattavuus ja osingonmaksukyky niin näyttävät säilyvän erittäin hyvinä, ja toki nyt kun ollaan etkoilemassa, niin meillä ei ole varmaa tietoa mistään koko vuoden tuloksista, alkaneen vuoden näkymistä eikä osinkoehdotuksista, mutta ei ole mahdotonta, että 2023 alkaneena vuonna pörssiyhtiöt olisivat ennätyksellisessä tuloskunnossa, ja tämä olisi ennätyksellinen osinkovuosi, mukaan lukien pääoman palautukset sitten siihen lukemaan. Eli tietyllä lailla osakkeiden omistaminen, niin sillä on kaikki edellytykset ponnistaa tästäkin kriisistä talouden osalta paljon nopeammin ylöspäin, kuin sitten kotitalous ponnistaa keskimäärin. No jos nyt pitäydytään vielä pörssin puolella, niin mitä analyytikot odottaa nyt oikeastaan tältä tulevalta vuodelta? No analyytikot on, kuten tapansa mukaan usein, niin varsin optimistisia ja jopa 10% tuloskasvua keskimäärin pörssiyhtiöille tälle alkaneelle vuodelle 2023, kun tämmöistä laajaa konsensusta useita analyytikoita ja heidän keskiarvoennusteitaan tarkastellaan. Tämä on toisaalta hyvä, että analyytikoilla on yksi parhaista käsityksistä siinä, missä yhtiöt toimivat, että talous menee, ja he näkevät, että tässä ei niin kuin syvää tulostaantumaa tulisi, mutta kolikon toinen puoli on taas se, että nyt kun yhtiöt raportoivat sekä Q4-tuloksensa että alkaneen vuoden näkymät, niin missä on tavallaan se positiivisen yllätysmomentin mahdollisuus, jos odotuksissa on jo selvä tuloskasvu. Totta kai nyt kun katsotaan viime koko vuoden inflaatiota, se oli noin 7% vuositasolla, niin lähtökohtaisesti näissä inflaation oloissa niin keskiverto pörssiyhtiön pitäisi olla lainausmerkeissä kasvuyhtiö siinä inflaation tahdissa. Eli hieman markkina-alueesta riippuen 5-10% inflaatio, niin sen pitäisi näkyä vähintään yhtiöiden liikevaihdoissa. Ja jos yhtiöillä on hinnoitteluvoimaa ja oman toiminnan tehokkuutta, niin sitten myös siellä niin kuin tulosrivillä. Totta kai yhtiökohtaista vaihtelua tulee olemaan paljon. Se, että kuluttajatuoteyhtiöt, puhtaat kotimarkkinayhtiöt ja ehkä eri
eri elinkaaren vaiheessa olevat yhtiöt niin pärjäävät eri lailla taloudessa, mutta ylipäätään niin näyttää siltä, että siinä missä tuloskasvutrendi Helsingin pörssissä on osaltaan hidastunut jo 2021 vuoden alusta tähän ihan nykyhetkeen, säilyen kuitenkin lievästi positiivisena keskimäärin yhtiöillä, niin tulokset voisivat lähteä jopa piristymään kasvuprosentiltaan tämän alkaneen vuoden edetessä. Tähän edelliseen viitaten se 2021 vuoden alku, josta tämä parin vuoden hidastuminen niin kuin tavallaan lähti liikkeelle, niin totta kai sen vertailuvuosi oli se pandemian alku 2020, jolloin sitten kasvu pysähtyi hyvin monella yhtiöllä, mutta me ollaan pari vuotta nähty kasvun hiipuminen, mutta nyt sitten myös analyytikoiden konsensus ennustaa, että keskiverto pörssiyhtiö niin pystyisi vähitellen lähteä kiihdyttämään kasvua, ja tässä mun mielestä sijoittajalla on erittäin tärkeää sitten tarkastella rehellisesti myös sitä reaalikasvua, eli kun kaikki kallistuu lähtökohtana korkea inflaatio-oloissa, niin mitkä yhtiöt pystyvät inflaatiovauhtia parempaa tuloskasvua osoittamaan, niin se tuo sitä reaalituoton potentiaalia pitkällä aikavälillä sijoittajalle. Mutta kaikkinensa niin me ollaan äärimmäisen paljon fiksumpia näistä asioista lähipäivinä ja lähiviikkoina, kun yhtiöt kertovat tilinpäätöksensä. Ylipäätään tämä alkava käynnistyvä tuloskausi on monella mittarilla vuoden tärkein, eli nyt yhtiöt kertovat koko viime vuoden tuloksensa, myös ne firmat, jotka on puolivuotisraportointirytmissä, jotka ei Q3 kertonut välttämättä mitään, he kertovat viime vuoden jälkipuoliskon lukemansa, ja samassa yhteydessä yhtiöt lähtökohtana kertovat alkaneen vuoden näkymänsä. On perusteltua olettaa, että alkaneen vuoden näkymät ovat monisanaisia, siellä voi olla eri skenaarioita, todella paljon riskivaraumia, mutta se mitä analyytikoiden konsensus markkinoilla ennakoi, niin se on keskimäärin niin varovaista optimismia alkaneen vuoden näkymiin. Tässä on hyvä todeta, että meillähän ei Nordnetissä omaa suosittelua, tavoitehintaa ja tämmöistä yhtiöennustamista ole, vaan referoimme sitten markkinakonsensusta. Myös kolmantena näkökulmana osinkoehdotukset kerrotaan nyt alkaneella tuloskaudella. Tämä on myös hyvä huomioida, että yhä useampi yhtiö jakaa pitkin kalenterivuotta osinkoja, eli enää mä en puhuisi tulevasta osinkokeväästä pelkästään, vaan alkaneesta osinkovuodesta. Ja tänä vuonna, tällä raportointikaudella, niin mä itse näen, että osinkoehdotuksella on tavanomaista suurempi signaaliarvo, eli mitä rohkeampi yhtiön osinkoehdotus on, niin todennäköisesti sitä luottavaisempi yrityksen johto on alkaneen vuoden näkymiin. Eli osingoista voi sitten lähteä ei pelkästään tuottoprosenttia tarkastelemaan, vaan sitten myös sitä signaaliarvoa, että kuinka luottavainen yhtiön johto on. Toisaalta joku yhtiö voi ilmoittaa myös merkittävistä kasvuinvestoinneista ja jakaa vähemmän osinkoa, ja on ne kasvuinvestoinnitkin totta kai sitten osaltaan niin kuin luottamuksen osoitus siihen, että kysyntää pitäisi löytyä, mutta tämä tuloskausi kaikkinensa niin on pitkästä aikaa niin äärimmäisen mielenkiintoinen monestakin näkökulmasta. Pörssihän menee aina ylös ja alas, ja viime kuukaudet kun on ollut näin vahvaa, niin oletatko tai odotatko, että tässä voisi pientä jotain kyykkyä tulla vielä ennen kuin lähdetään sitten taas loppuvuotta kohden nousee, vai miten olet ajatellut, että tämä pörssi nyt tässä tuloskauden aikaa heiluisi? No joo, jos katsoo ihan faktojen valossa, miten pörssivuosi on startannut, niin Helsingin indeksihän kävi lähes 5% plussalla tässä tammikuun alkupuoliskolla. Et sinänsä optimismia markkinoilla on ollut, ja kun siihen syyskuun viimeisen viikon tähän mennessä nähtyyn tämän turbulenssin pohjaan vertaan, niin se yli 15% nousupiikki sieltäkin, niin optimismia markkinoilla on. Kuitenkin mä katsoisin itse, kun 15 vuotta on kohta tässä hommassa ollut ja läheltä seurannut, niin kyllä tämä 2020-luku itsessään on ollut turbulenssin vuosikymmen tähän mennessä, eli ensin oli pandemia ja sitten tuli Venäjän hyökkäyssota, on ollut energiakriisiä, korkojen nousua, inflaation loikkaaminen 40 vuoden huippuunsa ja geopoliittinen tilanne edelleen elää päivä kerrallaan. En missään nimessä pidä perusolettamana sitä, että tässä markkina lähtee vakaaseen nousuun ilman minkäänlaisia kuoppia, mutta tietynlainen tasaantuminen, että taloustilanne ja markkinatilanne eivät menisi huonompaan suuntaan, niin se on mahdollinen tänä vuonna, ja siihen tilanteeseen paluuta, missä me oltiin 2010-luvun jälkipuoliskolla, että korot olivat nollassa, jopa negatiivisia, inflaatio oli niin kuin pikemminkin valumassa nollan alapuolelle negatiiviseksi kuin että olisi ollut pelko siitä, että inflaatio lähtee hallitsemattomaan nousuun, niin tuskinpa semmoiseen markkinatilanteeseen on paluuta, mutta se, että markkinatilanne ylipäätään niin
voi hyvinkin vakautua tämän vuoden aikana, ja mä näen, että kun keskuspankit on valinneet linjaksi sen, että ensin tapetaan inflaatio talouskasvun kustannuksella, ja sen jälkeen keskitytään siihen, miten saadaan nollakasvun tuntumassa olevaa taloutta ylöspäin elvytettyä, niin markkinoilla se huomio voi hyvässä skenaariossa vähitellen vuoden edetessä siirtyä siihen, että miten keskuspankkipolitiikka alkaisi taas tukea taloutta, osakemarkkinoita, sijoitusmarkkinoita, pääoman arvon kehitystä. Ja tähän skenaarioon haluaisin uskoa, mutta tiettynä disclaimerina, että vaikka tämä jakso niin on ollut varsin positiivinen ja optimistinen nimenomaan niin kuin sijoitusmarkkina- ja osakemarkkinan näkökulmasta, niin alkanut vuosikymmen tai meneillään oleva vuosikymmen on kyllä opettanut sen, että kaikenlaista voi sattua ja tietyllä lailla osakkeiden pitkän aikavälin hyvä tuotto-odotus on korvausta sitä riskinotosta, että yllättäviä käänteitä voi tulla, mutta sanotaan näin, että valoa tunnelin päässä ja se ei välttämättä ole vastaan tuleva juna. Loistavaa. Pidetään nämä etkot tällainen niin kuin vähän napakampana pakettina ja jäädään odottelemaan näitä yritysten tuloksia. Voidaan sitten tuossa noin kuukauden päästä, kun on tulokset tullut tiskiin, niin katsoa sitten juurta jaksain, että mikä oikein homman nimi viime vuonna ja kuun 4 aikana, ja voidaan sitten taas kääntää katseita sitten tulevaan. Mutta nähdään normaalisti sitten taas seuraavalla kerralla, ja toivon mukaan Jukkakin pääsee studiolle tuolta pihalta tänne nauhoituksiin, niin ei tarvitse tuolla talvipakkasessa kököttää. Mutta ensi kertaa. Morjens. Palataan.